Ja tässä sitten rupeaa paletti olemaan valmiin. Parikkoalueella on säpinää, ihmiset juoksevat, tunnelma nousee. Ruutulippumies tarkastelee. Tarkastetaan, että rata on kunnossa. Ja varsti. Lähe viimeinen osa löytyy, viimeinen etappi. Ja lähti. Eessi karikka. Ja raakasti ohi numero 8, ei kohdalla on Venner Racing 99. Vapalaakka monotraktori ylejäämä. Kahdeksan ei juuri. Pöly nousee korkealla, koneet huutaa, miehet hikoilee. Tässä on vettä kaupan. Naisteettiin on numero 20, panee siinä.
alkoi ensimmäisen luoman kaippuutarvasta. Kolme minuuttia. Martti Outi haki kädet